Kynttiläpaja Kalevantuli on 5-vuotias 3 tekijän voimin toimiva käsityöyritys Multialla Keski-Suomessa. Paja tuotantotiloineen ja myymälöineen sijaitsee luomumatkailutila Metsolan kartanon vanhassa tallirakennuksessa. Harrastuksestahan tämä alun perin lähti mulla liikkeelle, eli aloin valaa näitä vanhoja kynttilän jämiä, mitä kaikille kertyy, niin niistä sitten uusia kynttilöitä maitotölkkeihin, niin kuin useimmat aloittaa sen kynttiläharrastuksen sillä muotilla. Ja sitten pikkuhiljaa alkoi kiinnostaa, että mitäs jos tekisi ihan oikeista aineista ja siirryin sitten ihan näihin ostomateriaaleihin. Ja sitten kun niitä kynttilöitä alkoi kertyä, niin sitten mä rupesin kiertämään kaikenlaisia myyjäisiä ja katsoin, että kiinnostaisiko ne kynttilät muitakin. Yritysideahan tuli siis ihan salamakirkkaalta taivaalta, että en varsinaisesti ollut ajatellut ihan yrittäjyyttä, mutta sitten kun se tuli se idea, niin se oli sitten siinä. Ja siihen aikaan asuin tuolla Tampereella Kalevan kaupungin osassa ja nimikin tuli sitten valmiiksi Kalevantulena, kun tämä termi Kalevantuli tarkoittaa elosalamaa. Varsinaisen yritystoiminnan aloitin sitten täällä Multialla, eli palasin keskisuomalaisella tavallaan niin kuin juurilleni. Ja ihan alkuun työskentelin yksin, niin kuin useimmat käsityöläiset työskentelee yksin. Mutta sitten kun tämä soijakynttilä sai vuoden uutuustuotepalkinnon Suomen kädentaidot-messuilla vuonna 2008, niin sen jälkeen alkoi näyttää siltä, että en pärjää yksin. Ja tällä hetkellä olen niin onnellisessa asemassa, että mulla on 2 muuta tekijää tässä. Soijakynttilä on pikkasen tämmöinen ekologiseksi luokiteltava tuote sen pohjalta, että se on kasvipohjainen, eli soijavaa valmistetaan ihan soijapavusta uutetusta massasta. Ja tämä on vesiliukoinen ja biohajoava ja sitten tämä nokeaa niin vähän, että useimmat allergisetkin pystyy tätä käyttämään. Sitten täältä löytyy muitakin ihania persoonallisia vaihtoehtoja. Voisit kertoa tästä läpinäkyvästä kynttilästä? Joo, eli läpinäkyvä kynttilähän on sitten parafiinista valmistettu, eli se on tämä parafiinin ihanin ominaisuus, että se kuultaa läpi. Ja meidän tunnetuin parafiinikynttilä on sitten toi pystyraidallinen juhlakynttilä, mistä ollaan sitten saatu patentti- ja rekisterihallituksen mallisuojakin, että ajateltiin tämä design sit suojata ihan omaksi. Ja sen kynttilän idea on se, että kun se sytytetään, niin sit valo tavallaan niin kuin läpivalaisee koko kynttilän ja se valo ja väri tulee sitten kauniisti esiin sillä tavalla. Tämä malli on sellainen, mitä me tehdään ihan yksin oikeudella eräälle asiakkaalle hänen nettikauppaansa. Ja ollaan sitten tehty tällainen sopimus, että täältä ihan meidän pajalta voidaan sitten myydä tätä niin kuin omia kappaleita, mutta muille jälleenmyyjille ei tätä voi sitten luovuttaa. Mutta tämä on kyllä osoittautunut tosi suosituksi kynttiläksi erityisesti hääjuhliin. Ja tässä on sitten meidän yksi uusimpia malleja, eli ihan tällainen sienellä töpöttämällä valmistettu malli, missä myös tulee sitten tämä parafiinin kuultavuus esiin, kun siihen se liekki sytytetään. Eli värit voimistuu. Tässä on esimerkiksi punainen ja sitten kun siihen tosiaan se liekki laitetaan, niin senkin väri voimistuu ja valo hohtaa kauniisti läpi. Vähän tarkemmin voisit kertoa tuosta kynttilänvaluprosessista, mitä siihen kuuluu? Joo, itse prosessihan on ikiaikaisen vanha, mikä mua ainakin viehättää siinä, että se on pysynyt niin samanlaisena vuosisadoista toiseen. Et meillähän sitten täällä pajalla suurimmaksi osaksi tehdään näitä muottiin valettuja kynttilöitä. Muottiin valaessa sydänlanka pingotetaan muottiin ja sen jälkeen sitten sulavahaa kaadetaan sinne muottiin. Se annetaan jäähtyä ja koska vaha aina jähmettyessään kutistuu jonkun verran, niin siihen sydänlangan ympärille muodostuu aukko, mikä sitten pitää jälkitäytöllä täyttää. Eli tämä ei ole mitenkään hätäisen hommaa, että meilläkin ne kynttilät, mitkä valetaan edellispäivänä, niin ne saa pois muotista vasta seuraavana päivänä. Mutta tekniikka on kuitenkin hyvin yksinkertainen ja se mahdollistaa sitten kenelle tahansa esimerkiksi täällä kynttilän tekemisen. Joo, kyllä. Kynttiläkurssit alkaa olla yhä suositumpia. Niistä on sana lähtenyt jo vähän kiirimään. Eli me järjestetään avoimia kursseja syksyisin ja keväisin. Ja sitten aika paljon ihmiset varaa ihan omille porukoilleen sitten kursseja. Täällä on polttareita vietetty ja pikkujouluja. Ja monet yhdistykset ja sitten jotkut yrityksetkin varaa tosiaan sitten tällaisia tykykursseja. Eli tänne pääsee sitten itse kokeilemaan sitä kynttilänvalua.
Loppuun voisit antaa joku kivan vinkin tämmöistä kynttiläasetelmasta. No, yksi sellainen hyväksi havaittu keino on ryhmitellä kynttilät sillä tavalla, että keskelle tulee korkeampia ja sitten tavallaan se asetelma laskee niistä korkeimmista hiukan alaspäin. Eli siinä voisi olla vaikka 3 eri kokoista kynttilää. Eli meillä esimerkiksi on pyramidikynttilä, mikä on suht korkea, niin siihen sitten voisi lisätä tällaisia vähän matalampia pöytäkynttilöitä ja sitten vielä mahdollisesti ihan jotain pieniä kelluviakin kynttilöitä sinne ihan reunoille. Sitten tulee sellainen kiva harmoninen kokonaisuus.